Nämä on tämmösiä parempipipareita. Tänään me leivotaan pinkkejä pipareita. Ottanut Wiltonin elintarvikeväriä vaaleeseen piparkakkutaikinaan, niin mulla ei nyt ole kaulinta, niin sen takia painelen tän käsi. Nyt me voitais aluksi tehdä tämmönen loveteksti. Kattokaa kuin nätti. Tulee hieno. Eka pelti valmis uuniin. Vähän jäi yli. Tän verran tästä ei saa kyllä mitään tehtyä. Valmiina? Hieno koppi! Lentopalloilijan koppi. Sitten mä ajattelin, että näistä pyöreistä tehdään tämmöisiä sinettejä. Mulla on tässä tämmönen leimasin. Millä mä painan näihin tän kuvion. Vielä viimeinen. Tämä siis paistetaan 225 asteessa noin 10 minuuttia. Ja nyt mä sain nää uunista. Nämä toiset vähän palo. Mut kyllä näihin jäi se kuvio. Mutta vähän palo. Mut nää lusetit onnistu. Nää ei palanut. Samoin tää love-teksti onnistui tosi kivasti. Täältä on syöty yksi pipari. Mutta onneksi nämä rusetit onnistu. Nam. Jätä vähän lovea tykkäämällä tästä videosta. Ja muista laittaa mut tosta seurantaan. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!